Fanni Holmberg tulee hakemaan puolustuksen päästä palloa. Ella Holmberg. Fanni Holmberg. Ja Ella Holmberg ja pallo on maalissa. Maalin tekijänä numero 18. Ella Holmberg ja syöttäjänä sisko Fanni Holmberg. Ja peliä ei ehdi kulua kuin 28 sekuntia. Pallo löytyy vasemmasta ylänurkasta. Ja on kyllä tyly avaus tälle kolmannelle välieräottelulle kotijoukkojen PSS puolesta. Nyt Meri Jokinen koittaa heittää keskelle. Tämä kuitenkin riittää. PSS ja se pallo on jälleen kerran maalissa maalin tekijänä. Numero 10 Julia Turunen. Ja Julia Turunen jatkaa hyvän maalin virettään. Viime ottelussa onnistui rangaistuslaukasta maalin tekemään. Ja tällä kertaa löytää tilaa sieltä. Kauppila hakee laukasta. Tämän peittää kuitenkin Saarikoski. Väliaho. Suvi Hämäläinen. Pääseekö laukomaan? Pääsee ja Suvi Hämäläinen kavittaa tämän ottelun 2-1. Kun peliä on pelattu 8 minuuttia 20 sekuntia ja siinä hieman nukahtaa PSS-puolustus. Ella Holmbergillä pallo hieman karkaa. Ella Holmberg koittaa tavoitella sieltä hyökkäyspäästä. Nyt pääsee kuitenkin Alisa Pöllänen loistava paikkaan, mutta loistava torjunta on myös Arlo Salolta. Nyt kääntyy jo toiseen päähän. Inka Lampinen hakee laukasta. Tämän peittää kuitenkin Natalai Pitkäkangas. Siinä avautuu molempiin päihin hyvät paikat, mutta Homi jälleen pomppii laitelalla hieman. Selvittää kuitenkin taidokkaasti tämän. Nyt pääsee PSS-paikkaan ja pallo on maalissa. Maalintekijänä Julia Turunen toistamiseen tänään. Ja Julia Turunen kyllä haistaa tämän tilanteen. Ja ollaan antamassa hyökkäyspäin vaparia ja aikaa kuluttamassa. Suvi Hämäläinen pääsee tähän. Julia Turusta vastaan. Siihen pääsee kokeilemaan Jasmin Saario jälleen. Mainio torjunta Elsi Kangasharjulta. Nyt lähtee kääntämään Johanna Homi ja peliä. Pääseekö kokeilemaan keskeltä? Pääsee ja pallo on maalissa. Johanna Homi viimeistelee pallon maalin tästä ylivoimasta. Ja hieman tämä ajan kuluttaminen PSS:ltä kostautuu. Mutta Sveitsin vahvistus ei tästä paineesta hätkähdä. Pallo pomppii kuitenkin nyt Klassikille. Pääseekö siihen? Jasmin Saario pääsee ja pallo on maalissa. Maalin tekijänä numero 82 Jasmin Saario. Ja jälleen hieman yllättäen tämä paikka kotijoukkueelle siunaantuu. Nyt joutuu kuitenkin hieman painostetuksi. Pelaa toiselle puolelle. Sinne ehtii ensimmäisen Saarikoski. Pöllänen hieman pääsee tuohon väliin. Nyt tulee hyvin Sundström. Saarikoskelle ja pallo on maalissa. Maalin tekijänä toistamisen tänään Jasmin Saario. Syöttäjänä Ella Sundström. Koittaa tavoitella sitten Kauppilaa. Sen katkoo PSS. Hämäläinen, Pöllänen. Ja siinä on Klassikin paikka, mutta aivan ei saisi Suvi Hämäläinen tuota. Nyt Nieminen lähtee laukumaan, sen peittää kuitenkin Ella Holmberg. Nieminen ei pääse siihen. Fanni Holmberg pääsee kokeilemaan loistava torjunta Elsi Kangasharjulta. Ja ottaa todella tärkeän torjunnan. Ella Holmberg pallossa. Pelaa alle Marianne Väliaholle. Väliaholle laukoo. Hyvin torjuu Kangasharju jopa kaksi kertaa siinä. Pääsee Emma Parta kokeilemaan reboundista Väliahon kulmaan. Pitkäkangas laitaan Kauppilalle. Kauppila Jokiselle. Ei löydä Jokinen siinä sitten heti syöttö väyliä. Pitkäkangas jälleen Kauppilalle. Kauppila Jokiselle. Jokinen pääsee laukumaan ja Klassik kaventaa 5-3. Kun kolmatta erää on pelattu 9-40. Loistava laukaus Meri Jokiselta. Aivan ei ole Pöllänen totuttuun tapaan näihin ilmapalloihin tänään osunut. Ja nyt pääsee Jasmin Saario kokeilemaan ilman kolmatta. Mitä tekee Saario? Laittaa pallon maaliin. Yläriman kautta Jasmin Saario. Hattutemppu täyteen. Ja tämä hattutemppu tulee kyllä makoisaan paikkaan. 13-26. Tämä syöttö pomppaa kuitenkin Suvi Hämäläisen mailan kautta yli. Ja näin joutuu Elsi Kangasharjukin maalille palaamaan. Hieman epäselvyyttä siellä nyt on. Ja Fanni Holmberg hyödyntää tämän. Ja peli 7-3. PSS menee 4 maalin johtoon.
Pitkäkangas Laitilalle. Jokinen menettää pallon ja näin Ella Holmberg pääsee viimeistelemään illan toisen osumansa. Kotijoukkue PSS 8-3 johtoon. Törkvist vielä alle Inka Lampiselle. 2 sekuntia jäljellä ja näin. Kotijoukkue PSS tänään vakuuttava esitys, 8-3 voitto vierasjoukkue Klassikista. Ja siirtyy ottelusarjassa 2-1 johtoon. Ja näin on mahdollisuus kotijoukkueella edetä ensi lauantaina Black Boxissa finaaleihin.